SF Caravan ry on matkailuajoneuvojen harrastajien valtakunnallinen yhdistys, joka pyrkii edistämään matkailuajoneuvojen harrastusedellytyksiä. Me tietenkin tässä pyritään monella tavalla edistämään sitä, että matkailuajoneuvon harrastaminen olisi helppoa ja mukavaa. Meillä on jäseniä reilu 60 000. Vitek Avoinen kanssa me tehdään yhteistyötä ennen kaikkea meidän jäsenrekisterin hallinnan kanssa, eli hallitaan tätä reilu 60 000 jäsenistöä. Ja sen lisäksi meillä on verkkosivupalvelut heiltä, meillä on verkkokauppa, meillä on tämmöinen Vitek-konserni leirintäpaikkojen varaus kautta kaupankäyntijärjestelmä. Asiat on toiminut ja hoitunut niin kuin pitää. Ja sitten toisaalta kyllä mä arvostan sitä, että sit niin kun Vitek Avoinella on semmoinen selvä niin kun missio siinä, että he niin kun on tämmöinen järjestöjen ja yhdistysten luotettava kumppani. Niin itse kun ollaan tällä järjestöalalla, niin se on kuitenkin sopinut hyvin tähän meille. Omasta mielestäni tärkeää on se, että ohjelmat on ohjelmia ja kaikkia niitä saadaan aina hankittua ja kilpailu on kovaa, eli paljon on eri palveluntarjoajia ja ohjelmiston tarjoajia ja ehkä se ei olekaan se kaikkein ydin, vaan oikeastaan se ihmisten kanssa välinen kommunikointi ja asioiden sujuva hoitaminen, niin se on mun mielestä keskeistä ja heidän kanssaan se on ollut sujuvaa ja luotettavaa ja oikeastaan mukavaa. Ja jos nyt ajatellaan sitä, että jonkun kanssa asiat on sujuvaa ja luotettavaa ja mukavaa, niin kyllä mä voin lämpimästi suositella heitä myös muille.